Kello on uhkaavasti minuutin yli 6. Jos me ei ollakaan akateemisia tänään, niin kuin ei me ole ennenkään oltu, niin ruvetaan ja toivotetaan tervetulleeksi tämän illan kirjailijavieras Hanna Apajalahti. Ja kustannustoimittaja Mika Rönkkö Innosta. Aiheena on kulttuurimatkailijan Lappi. Ja mä luulin, että se on yksi kirja, mutta näyttää olevan aika monta muutakin tässä kyseessä. Meillä on siis ilmeisesti tulossa kiinnostava ja monipuolinen retki. Silleen. Kiitoksia. Ja tervetuloa. Kiitoksia Vikkan. Ja tervetuloa minunkin puolestani. Olen siis Mika Rönkkö Intokustannuksesta. Ja ajattelimme tosiaankin lähestyä Lappia aika pitkälle kirjeen kautta, kun kirjan nimi on Kulttuurimatkailija Lappi, niin kirjallisuutta on vaikea ohittaa siinä. Ja meidän käpyläläinen Hanna on kerännyt tuommoisen aika vakuuttavan kokoelman lappilaisten, Lapista käsin kirjoittavien kirjailijoiden kirjoja. Siinä on sekä vähän vanhempia, mutta uudempaakin tuotantoa. Hannahan asustelee tässä ihan kulmilla tuossa noin, toisella puolen tietä. Käpyläiskirjailija, ihan aito sellainen. Ja itse asiassa Hannalla on sukujuuria siellä Lapissa. Lähteekö se sieltä sun innostus? No joo, Lappi. Kyllä. Siis äitini puolelta sallalainen. Ja siitä se innostus sitten lähti, kun huomasin, että noin niin kuin keskimäärin ihmisillä ehkä täällä etelässä, niin ei nyt ihan se Lappi-tietämys ole sitten ihan ehkä huippuunsa hiottua. Niin päätin sitten korjata asian. Onko täällä ihmisiä kotoisin Lapista tai? No niin. Ei kuulu olisi lähellä se mikki, se on sen. Otan käteen. Otan sen ihan käteen, kuuluuko yes. Nyt? Joo. Ja aika monihan on varmaan käynyt Lapissa jollakin retkellä. Joo. Ja monihan on siis vaeltamista ja hiihtämistä harrastanut ja sitä kautta tutustunut Lapin upeaan ja ihanaan luontoon, mutta sitten mä ajattelin, että on niin paljon muitakin, siis sekä fyysisiä että henkisiä paikkoja ja elämyksiä, joita voi Lappi tarjota. Ja näin sitten lähdin kirjoittamaan tätä. Eli tässä Hannan kirjassa ei niinkään nuohota näitä laskettelukeskuksia, vaan suorastaan kartellaan. Suorastaan vähän kartellaan, mutta kyllähän sieltä myös keskusten ympäristöstäkin löytyy kulttuurikohteita. Kyllä, toki, ja ihan siellä esimerkiksi Leviltä löysin sellaisen saamiaiheisen hienon näyttelypaikan, jota pitää eräs poromies, kirjailija Ante Aikio, ja Saariselän lähellä on kullan huuhdonta ja kultakuumeeseen liittyviä paikkoja. Nekin tietysti luen kulttuuriksi, tämä kullan kaivu. Pyhätunturin se. Pyhä, kyllä. Mikä se on se konsertteja järjestäen? Joo, mä otin muutenkin siis luonnonkohteet mukaan, että jos siinä on jonkunlainen kulttuurinen ulottuvuus. Ja aika monella tunturilla toki onkin, että ne on ollut ihan vanhastaan siis saamelaisten pyhiä palvontapaikkoja. Ellei sitten ihan kokonaisia jumaluuksia. Kuten halti. Aivan. Mites muuten sä määrittelet tämän Lapin, jos siitä lähdettäisiin liikkeelle? Joo, no siitähän on monenlaista mielipidettä, ja mä vedin rajan napapiirille. Koska siitä alaspäin mun mielestä kulttuuri on enemmän peräpohjalaista. Et ei niinkään ihan tätä ehkä lappilaista, saati saamelaista, mitä mä tässä kirjassa sitten hain. Johonkin raja on vedettävä, eli napapiirin pohjoispuolen, henkisesti pohjoispuolinen alue on sitä Lappia. Toki Rovaniemi tässä heti tekee poikkeuksena, että Rovaniemi on 8 kilometriä napapiirin alapuolella, mutta Lapin pääkaupunki, ettei sitä poiskaan voinut jättää. No mutta sun äiti on sieltä Lapista ja joo, eikö sieltä Sallasta. Ja nyt kun tosiaan kirjastossa ollaan, niin ajattelin lähestyä kirjallisuuden kautta tätä, että henkisiä elämyksiä. Ja mun lempikirjailijani
on sallalainen oman kylän tyttöjä, no yli 80-vuotias nykyään, Helmi Kellokumpu. Hän kirjoittaa Itä-Lapin murteella tarinoita, monenlaisia kohtaloita ihmisistä ja erityisesti naisten kamppailusta siellä karuissa olosuhteissa. Hän on kirjoittanut 3 tämmöistä tarinakokoelmaa. Nämä on muuten kaikki kirjaston ihan lainattavissa olevia kirjoja. Nämä voi myöhemmin vaikka jättää tuonne hyllyyn, voi kyllä lainata. Kaikki hänen 3 kokoelmaansa on täällä. Lempikirjailijani lappilaisista. Helmi Kellokumpu. Kyllä. Hän on kirjoittanut useampiakin kirjoja, että tuossa oli... Kyllä. Ja hän kirjoittaa tosiaan sitä Itä-Lapin murretta, joka voi olla tottumattomalle vähän outoa, mutta sitäpä varten minä olen kirjani loppuun lisännyt liitteeksi sanastoa, Lappi-Suomi-sanastoa, joka painottuu sattuneesta syystä just sinne enempikin Itä-Lappiin. Että jos on outoja sanoja, niin sieltä voi sitten vilkaista, jos löytyisi. Mitäs siellä Sallassa? Tämähän on tämmöistä, että Lappimatkailua voi harrastaa tältä Käpylän kirjastosta käsin, mutta sitten tuleekin ehkä mieleen, että nyt pitää mennä Sallaan. Mitä Sallassa kulttuurimatkailija tekisi muuta? No voi käydä esimerkiksi Euroopan pienimmillä jazzfestivaaleilla, Saijatsilla, tuossa pääsiäisen korvilla. On ihan huippunimiä siellä. Sallan kirkossa on myös esityksiä. Parhaimpaan siis hiihtoaikaan. Kyllä. Mielenkiintoista. Useinhan ne on eri aikoina kuin silloin. Kun... Mm. Joo. No, se on sitä Itä-Lappia. Kyllä. Ja siitä tietysti Lapin tämmöinen pääkaupunki on Rovaniemi. Että... Joo. Mikä Rovaniemen kirjallisuutta? Onko sieltä Jari Tervo? No, Jari Tervo tietysti. Mutta sen sä oot ohittanut jotenkin onnistuneesti. No, kyllähän eihän Jari Tervoa voi ohittaa. Mutta sitten on tietysti... Katja Kettu, Muhoksella syntynyt, mutta Rovaniemellä kasvanut. Kätilö esimerkiksi, tietysti hänen kirja. Ja sitten varhaistuotantoa, tämmöinen Hitsaaja, joka kertoo siis ikään kuin, no siis Lapin mies on tullut etelään hitsaamaan ja Estonia liittyy myös tähän vahvasti ja inarilainen nainen ja yksi poliisikin, suosittelen. Ja sitten on Rovaniemeltä ja Rovaniemestä kertoo myös esimerkiksi tällainen kuin Kuutti Koski, Kaira, tämmöistä kaupunkilaislappilaisuutta, jota kuitenkin Rovaniemellä ehkä kuitenkin enemmän on. Rovaniemi, joka siis myös on ihan semmoinen Lapin oikeastaan museoiden ja semmoisen tutkimuksen keskus tietysti yliopisto. Ja Arktikumin... Niin. Hieno museo ja Korundin upea taidemuseo konserttisaleineen. Euroopan pohjoisin kamarimusiikkiorkesteri siellä, kotisali. Aivan. Nämä harvemmin käy Lappi turistien mielessä, että siellä voisi mennä kamarimusiikkikonserttiinkin. Joo, ihan klassisia konsertteja on ympäri Lappia myös, monesti myös hiihtoaikaa, kuten Enontekijön Hetassa on tuo, mikäs nyt tapahtuman nimi on, mutta hiihtoaikaan. Se löytyy täältä aika helposti. Enontekijön kohdasta. Mä oon jakanut tähän kirjaan siis alueittain sekä kunnittain, että voi niin kuin helpottaa tätä tutustumista ja ihan et matkan päälläkin sitten ehkä helpompi tutkia. Niin, nämä on niin kuin tälleen alueittain järjestetty tämä sisällysluettelo. Täällä on kirjoja siis tässä meidän takana, että niitä sitten saa lainata ja itse asiassa myös myynnissä, että voimme myydä myös erityisen halpaan hintaan tietysti. Eli se toi Rovaniemi on kuitenkin yllättävän tämmöinen kulttuurellikaupunki. No ei, sun nyt sanoisi yllättävän, mutta on. Kyllä on ja on teatteria. Ja tietysti... Mä luulin, että sillä on vaan se joulupukin niin, juttu. Niin, juuri näin. Monet luulee, ja sääsket tietysti toinen, ja porot, mutta... Ja on Alvar Aallon hienoja rakennuksia, ja erityisesti kirjasto kyllä niin kuin olit, on todella upea. Ja siellä hieno Lappi-kokoelma.
Ja kaikki Lapin lehdet voi käydä lukemassa siellä, jos suinkin vaan paikan päällä. Niin, Rovaniemen kautta usein tietysti, jos mennään tuota autolla tai jollain pyörällä, niin sieltä kuljetaan. Mm. Mutta se pohjoisin Lappi on sitten siellä Utsjoella. On, juu. Miten sitä kirjallisesti lähestytään? Mikäs no Utsjoellahan on siis enemmistö, ainoa kunta Suomessa, jossa on enemmistö saamelaisia. Ja saamelaiset naiset erityisesti on kyllä kunnostautunut tarinoiden kertomisessa. Et ehkä se lähtee tästä joikuperinteestä, ehkä. Mutta ensimmäinen saameksi julkaissut nainen, Kirsti Paltto. Tämä ei ole se hänen ensimmäinen kirjansa, mutta tämä oli Finlandia ehdokkaana 80-luvun puolivälin paikkeilla. Hän on kirjoittanut tämmöisen trilogian saamelaiskylästä ennen ja jälkeen toisen maailmansodan. Siihen kuuluu 3 kirjaa. Hän on Utsjoelta kotosi. Ja Utsjoelta on toki myös nykyrunoilija, nuori mies Niilas Holmberg. Runoilija, näyttelijä, muusikko, aktivisti, saamelaisaktivisti nyt muun muassa tämän Tenojoen kalastusoikeusasian tiimoilta ollut hyvin aktiivinen, järjestänyt tukikonserttia siellä ja muuta. Niilas on ehkä tunnetuin näistä uusista nuorista aktivisteista, jotka jollain tavalla liittyy tämmöiseen uuden tyyppiseen saamelaisidentiteettiliikkeeseen. Joo, tässä oli ikään kuin semmoinen väliin pudotettu sukupolvi, josta jotkut saamelaiset käyttää jopa sanontaa että, tai ilmaisua, että josta siis saamen kieli hakattiin pois siis Suomen valtion kouluissa, koulukodeissa. Tämä hirvittävä tragedia, että kun koulussa ei saanut puhua omaa kieltään, vaan ihan suomeksi mentiin ja kotona käytiin 2 kertaa vuodessa, niin se sitten teki valitettavasti tehtävänsä. Mut Niilas on kirjoittanut 5 runokokoelmaa, 4 saamen kielellä ja tämän yhden ainoan suomeksi. Yksi on sitten puoliksi englanniksi ja puoliksi pohjoissaameksi. Niilas Holmberg on tietysti hyvin monipuolinen taiteilija. Hän on näyttelijä, käsikirjoittaja, runoilija. Sen lisäksi siellä on näitä orkestereita, siis useitakin yhtyeitä. Joo. Soittaa monenlaisissa bändeissä. Soittaa folkia ja soittaa myös semmoista elektro musiikin ja joikulaulun yhdistelmä musiikkia. Sen niminen bändi kuin Ylva. Hirveän mielenkiintoinen minusta. Näin festareilla Inarissa viime kesänä. Upea elämys. Ja myös semmoista performanssityyppistä ja aktivismia siinä. Niin, heillä on tämä ryhmä, tämä Suopanterror. Ehkä olette sen tämmöinen revival liike tavallaan, joka vahvasti niin, asettuu vastarintaan tämmöistä hegemonista Suomen kolonistikulttuuria. Suomalaistamista oikeastaan. Suomalaistamista. Heidän tavoitteensa on siis tämmöinen saamelainen itsehallinto. He taiteen kautta lähinnä niin kuin taistelee. Sä oot kirjoittanutkin tähän kirjaan niin kuin johdannoksi pitkän luvun saamemaasta ja käynyt läpi niin kuin eri kulttuurin puolia, että tämä on niin kuin sun tavallaan tämmöinen valinta, että lähdetään liikkeelle ensin saamemaasta. No alkuperäiskansa on alkuperäinen ja ensimmäinen kyllä munkin järjestyksessä, että Euroopan ainoa alkuperäiskansa. Ja hyvin vähän siitä noin niin kuin vaikka meille on koulussa opetettu. Että kyllä mä nyt yritin hiukan korjata osaltani asiaa, että pahimpia väärinkäsityksiä ehkä oikoa. No, jos me jatketaan eteenpäin, siellä Utsjoella oltiin äsken, mulle tulee mieleen, mistä keskusteltiin, tämä Mikko-Pekka Heikkinen, no. joka on taas sitten uuden polven kirjailija, joka ei ole varsinaisesti tältä sun Lapista, mutta hän on Kainuusta kotoisin, mutta hän on ilmoittanut, että hänellä on ollut myös poroja, että hänellä on jonkunlainen tatsi siihen, ja hän on kaikki hänen nämä fiktiiviset kirjansa sijoittuu Lappiin. Ja tämä on nyt tuoreimpia, ja se on Utsjoen tämmöisiin porosukujen
väkivaltaiseksikin yltyviä välienselvittelyjä mafia-tyyliin. Tavattoman hauska kirja. No joo, hurja ainakin. Sitten on semmoinen kertomuskokoelma Nuorgamin alkon tuho. Se on ehkä hauskempi. Ja mitäs mulla oli muuta Utsjoelta? Erittäin kaunis runokokoelma. Ensimmäinen tämmöinen kokoelma suomeksi käännettyjä Partavasten. En laske, en koskaan. Paljon taas saamelaisten naisten tekstejä, runoja. Joo. No, nämä on tosiaan esimerkiksi juuri tämä Mikko-Pekka Heikkinen on esiintynyt paljonkin julkisuudessa, toimittaja myös toimittajana, niin näkyy hyvin julkisuudessa tämmöistä vähän uuden tyyppistä kirjallisuutta, tosiaan aika semmoista hirteistä huumoria lappalaisista, käyttää tätä lappilaisista. Kyllä voi sanoa, että on sitä Lapin lisää pantu kyllä Mikko-Pekan kirjoissa hauskalla tavalla, että sanokohan hän viime vuoden kirjamessuilla, että Lappi on muuten niin kuin Suomi, mutta kaikki on vaan paljon överimpää. Ja siinä on mielestäni ihan oikeassa. Niin, nimenomaan kaikki. Nimenomaan. Joo. Siellähän on, niin, mennäänkö me tolleen maantieteellisesti alaspäin, vai otetaanko vaikka isompia, tunnetuimpia lappalaisia kirjailijoita, niin kuin Rosa Liksom? Joo, no kyllä mä itse asiassa, no joo, otetaan vaan. Vaikka olisin ehkä hieman jatkanut vielä Saamenmaalta. No jatka vaan, onko sulla siellä lisää niitä? Mulla on siis tietenkään Saamesta ei voi puhua mainitsematta Nils Aslak Valkeapäätä. Ja Aurinko isäni, suomennos, ilman niitä alkuperäisen teoksen hienoja vanhoja valokuvia. Tätähän pidetään, saamelaiset pitävät ihan yleisesti kansalliseepoksena. Runoja tai runoelmia on hieno. Yhtä runoa ei ole voinut kääntää suomeksi kuulemma ollenkaan, että se on niin foneettinen, sitä ei voi. Siinä kuvataan porotokan kulkemista. Siihen ei kertakaikkiaan ole suomeksi sanoja. Näin kuulin. Hän on enontekijöiltä kotosi, mutta siis saamelaisuuden ja saamen kulttuurin ihan tämmöinen sanansaattaja. Ymmärsinkö, että se oli jollekin muulla kielellä kuin suomeksi, vaikka sen nimi oli kuitenkin suomeksi? Se on suomennos, siis se on pohjoissaameksi alun perin kirjoitettu. Tässä se on suomennos. Niin, se runo, joo, ei ole voinutkään. Se on tässä nyt pohjoissaameksi se runo. Se runo on ihan painettukin semmoisen niin kuin porotokan, niin kuin se kulkisi sen muotoon. En nyt muista monesko runo, se on noin numeroittain. No, siihen tutustua. Joo. Sama juttu varmaan noiden Niilas Holmbergin, tai Holmberg, Holmberg. Onko se Peri? Bergi. Hänellä on useitakin noita kokoelmia, ja niistä osa ei ole julkaistu suomeksi, mutta on sen sijaan, mitä saame hän kirjoittaa. Pohjois-saame on se ikään kuin saamen valtakieli, ylirajainen. Et kolmea kieltähän saamen maalla puhutaan. Ainakin. Mä oon nyt ottanut siis vain Suomen puolen saamen maan. Et sehän toki Norja, Ruotsi ja Venäjä ulottuu. Ja kieliä on pohjoissaame, inarinsaame ja kolttasaame. Aivan. Et koltta on niistä kaikista pienin kieli. Niin, näitä kolttasaamelaisia kulttuurihenkilöitähän meillä on paljonkin. Esimerkiksi tämä elokuvan tekijä. Joo, Kauriloffin niin. Katja. Joka teki omasta isoäidistään dokumenttielokuvan hiljattain, Kuun metsän Kaisa, joka kertoi tarinan siitä, kun venäläis-ranskalais-sveitsiläinen kirjailija tuli 30-luvulla, näki näyn, jossa hän matkusti oudon kansan pariin pohjoiseen. Ja niin hän teki, ja sitten hän koki, että hän tuli kotiin, kun hän saapui sinne Suonikylään, silloiseen siis Petsamoon, jossa kolttasaamelaiset siinä vaiheessa vielä asuvat ennen sotia. Ja kuunteli sitten tuon Kaisan Muorin tarinoita ja kirjoitti niistä todella kauniin kirjaan. Kuun metsän tarinoita.
niin. kuin metsä. Ne on kolttasaamelaisten tarinoita sveitsiläisen antropologi kerännyt tavallaan. Joo. Joo. Kortet on kirjailija. Se on fantastinen elokuva suoraan sanottuna. Se tuli, oliko se toissa vuonna, Sodankylän elokuvajuhlilla näytettiin ensimmäisen kerran. Aivan satumainen on. Sitä, sitä voi kyllä suositella. Ja se on hyvin, hyvin uskollinen mun mielestä sille kirjalle, joka on myös hyvin satumainen. Ja koko kulttuuri on niin kuin täynnä satuja ja vahvoja naisia ja seikkailevia miehiä ja keijuja ja metsänolentoja ja ihmiset muuttuu poroiksi ja toisinpäin tuosta noin vaan. Ja. Mutta onhan se myös tarina siitä Kuunmetsän Kaisasta ja niiden kolttasaamelaisten tarina siitä, että miten he joutuivat lähtemään sieltä Jäämereltä ja ensin muuttivat, oliko se Perämerelle ja sieltä sitten viimein löysivät. Inari rakennettiin ihan kolttia varten kylä, se Vettijärven kylä, jossa on tosi mielenkiintoinen museo tai kolttien perinnetalo, jossa voi tutustua tähän. Erityisesti koltathan on tunnettuja ainakin mun mielestä niin käsityötaidoistaan. He on siis käsin tehneet kaiken ja juuri käsityö erityisesti on ollut heidän niin kuin spesialitee. Ja ompelemalla on tehty ihan siis veneetkin. Et ensin veistetty männystä ja sitten ommeltu kiinni männyjuurilla esimerkiksi. Niin. Ja heillä on aika erilaiset ne heidän perinneasut myös. Et niissä on ehkä enemmän vivahteita niin kuin Venäjältä tai Karjalasta. He on helmikirjontaa ja vähän erilaiset hatut ja toisenlaista kulttuuria. Ja ruokakulttuuri on myös vähän erilaista sit koltilla. Käytetään enemmän sieniä, kuten Venäjällä. Ja ortodoksi uskonto niin. on sitten kans, mikä on tullut sieltä idästä. Niin. Todella jännä elokuva. Siinähän käytetään paljon niitä alkuperäisiä dokumentteja, filmejä, mitä ne on kerännyt. Joo, se on mitä niinku Kortet kuvasi silloin puolisonsa kanssa siellä reissussa. Vuosikymmenen varrella semmoisia vanhoja. Todella hieno. Joo, on. Onko oliko sulla vielä jotain saamelaiskirjailijoita siellä, niitä sulla noita kirjaa niin paljon vai? No onhan niitä ehkä niihin voi tutustua sitten. Voidaan niihin palata. Kuten tykönään, joo. Niitä on yllättävän paljon kyllä. On. Suomeksikin siis. Mutta yksi tunnetuimmista tämän hetken suomalaisista kirjailijoista, jolla on jotenkin semmoinen lappilainen identiteetti, vaikka ei Lapissa asukkaan, Rosa Liksom. Kyllä. Hän on kirjoittanut tätä meän kieltä. Hänhän on Ylitorniosta kotosi ja se on sit sitä Torniojokilaakson kulttuurialuetta, joka taas on kiinteessä yhteydessä Ruotsiin. Ja kieli on saanut vaikutteita paljon ruotsin kielestä, meän kieli. Et aika monet hänen tarinoistaan sijoittuu sinne, missä mulla on nyt se Rosan kirja. Tuossa. Erityisesti tämä väliaikainen, toistaiseksi tuorein, nyt häneltä ilmestyy syksyllä uusi, mutta tässä on ikään kuin puoliksi etelässä ja puolet kirjasta sitten ihan siellä niin perällä. Et on kyllä tykännyt. Tornionlaakson perällä. Joo. Ja sieltähän on toki sitten kotoisin, ei voi puhua pellosta ilman Timo K. Mukkaa. Maa on syntinen laulu ja muut hänen roisihkot teoksensa ja niistä tehdyt filmatisoinnit. Maa on syntinen laulu, sitä kuvattiin Kittilässä yhdessä kylässä. Et hän on kotoisin Pellon Orajärven kylästä, vahvaa lestadiolaisaluetta ja sen kyllä huomaa hänen kirjoistaan, että semmoista seksuaalikielteisyyttä on ja alkoholia käytetään jonkun verran. Mut hyvin kuvaa kyllä sitä seutua mun mielestä. Se vähän mitä nyt Pelloa tunnen. Ja henkeä. Ja sitä henkeä nimenomaan. Et Timo ja hänellä on sit myös, niin tää oli siis Tabu tietysti, missä se on se, osoittelin ihan väärää kirjaa, tämä on Tabu. Mut kaikki varmaan suurin osa tietää Maa on syntinen laulu. Mut sit Pellosta on myös kotoisin Maria Peura. Ja Valon reunalla kertoo
nuoruudesta, lapsuudesta nuoreksi kehittymisestä pellossa, voi sanoa. Eihän muistaakseni mainitse nimeltä, mutta kyllä sen siitä taas aistii. Onko siellä pellossa, eikö siellä vielä ole ne mukaan Getsemanin, mikä se on se? Mukaan kotitalo ei ole avoinna yleisölle. Et kuntahan ei silloin mukaan eläessäkään ollut hirveän, niin kuin, miten se nyt sanoisi, ei hirveästi tukenut suurta kirjailijaansa hänen eläessään. Et nykyään on sitten kirjaston seinässä semmoinen mukaan kunniaksi laitettu reliefi, mutta esimerkiksi mukaan vaimo ei ollut siellä paljastustilaisuudessa, että hän ei kokenut sitä tärkeäksi sitten siinä vaiheessa. Mukkahan menehtyi ikävän nuorena, 28-vuotiaana. Mutta siellä Tornionlaaksossa on kuitenkin näitä muitakin kulttuurikohteita. Mitä siellä kannattaisi, mitä sä oot listannut, muista enää no näitä? Kyllä mä siis kolarihan on vahvasti myös Tornionjokilaakso ja meidän kielen kulttuurialuetta. Ja kolarissahan on sitten Yllästunturin kupeessa tämä äkäsompolo. Ja siellä on sitten muutama kohde, jossa kävisin. Navettakalleria esimerkiksi, mukava paikka pistäytyä. Ja. Siellä on hieno Lapin taiteilijaseuran pitämä galleria siellä Yllästunturin luontokeskuksessa. Nämä luontokeskuksethan on muutenkin tosi mukavia ihan kulttuurinkin kannalta vierailla. Enontekijön Hetan luontokeskuksessa on valtava hieno näyttely paimentolaissaamelaisista ihan kautta historian ja kulttuurista. Ja siitä pellon ohitse ja äkäslompolon kautta ajetaan, kun mennään Ylläkselle tai Leville. Että siinä joo, mielessä kyllä ne kannattaa on niin pysähtyä, kyllä. Kyllä. No, sitten vähän toinen kulttuurikeskus tietysti Lapissa on sitten Sodankylä. Joo. No, onko kuinka moni käynyt Sodankylän filmijuhlilla? Kyllä kannattaa lähteä ilman muuta, että jos ensi kesänä tai ensi kesänä kyllä suosittelen lämpimästi, että jos jotain festivaalia Lapissa, niin sinne. Tai Suomessa ylipäänsä. No joo, kyllä. Tai Euroopan mittakaavassa. Ihan poikkeuksellinen festivaali. Hienoja elokuvia ja mielenkiintoisia vieraita ja kaikki ovat kuin yhtä perhettä. Et kukaan ei ole ylempänä toista, ei ole punaisia mattoja. Kaikki siellä lompsuttavat yleensä kumisaappaissa ja talvitakeissa, kun kesäkuun alkua eletään. Niin, yleensä aina kesäkuun toinen viikonloppu on se. Joo. Keskiviikosta sunnuntaihin, kun järjestetään. Sodankylästä on sit kirjoitettu useampiakin romaaneja, mutta mä nyt noukkasin tähän. Esimerkiksi tämmöinen perheromaani, Mooses Mentula, isän kanssa kahden, isä-poikasuhteista. Ja sitten tämmöinen Nyhtän köliä, Taru Vuontisjärvi, kotoisin myös Sodankylästä. Aika roiseja omalla tavallaan taas kumpikin. Päihteitä on tässäkin mukana, aviottomia lapsia ja vaikka ei se nyt tietenkään sellaista kaikki ole, mutta jotenkin se nyt on valikoitunut just näihin kirjoihin. Toki on sitten tämä, olikohan tämä viime vuonna ilmestyi, tämä Minna Rytisalon lempi. Tässä ei mainita, tai tämä on fiktiivinen paikka, mutta kyllä tämä mun mielestä Sodankylään sijoittuu. Jotenkin. Ei vaan jotenkin, vaan hän on kotoisin myös muistaakseni sieltä ja jostakin luin, että esikuva tälle kylälle on Sodankylässä. Sota-aikaista juttua. Ja Sodankylässä sitten asuu lempitaiteilijani Helena Junttila. Hän on kittiläläisen taiteilija Einari Junttilan lapsenlapsi. Asuu Sodankylässä, Askan kylässä. Tekee semmoista hyvin luontoläheistä taidetta, missä on hirveän monesti karhu ja nainen.
ja sellaista mystiikkaa. Minkä mä tästä näyttäisin? Näytäisikö siitä pari kuvaa? Nää on nyt tämmösiä mustavalkoisia, mutta... Mm. Mutta tämmöstä... Tän tapasta. Helena Junttila. No... Vähän ylemmäs, niin oli tuolla takana. Tätäkin voi selata ja lainata, tai voin laittaa vaikka kiertämään, jos jotakin kiinnostaa. Laitava. No, nythän me päästiin vasta näihin kuvataiteilijoihin. Joo. Mukka on tullut vastaan, mutta Lapin suuri mies. No, Reidar Särestöniemi. Onko kukaan käynyt Särestöniemessä Kittilässä? Oi, no niin. Näin moni. Joo, sehän on aivan upea paikka. Yhtä jykevä kuin isäntänsä mun mielestä. Ja siellä ne vasta kunnolla ymmärtää ne hänen taideteoksensa omasta mielestäni. Et hirveästi on luonnosta ottanut vaikutteita ja siitä ohi kuohuvasta Ounasjoesta, joka oli vaarassa myös valjastusvaarassa silloin 80-luvun alussa, mutta itse Reitari oli aktiivinen siinä, että saatiin se Ounasjoki suojeltua silloin. Ja Särestöniemessä voi vierailla kesät talvet vissiin. Joo, kyllä. Et nykyään sinne menee myös tie. Et Reidarin aikana ei mennyt tietä ollenkaan. Et jokea pitkin. Joki, se on se elämänväylä siellä ollut. Reidarin aikana ainakin. Kittilässä on yllättävän monta kuvataiteilijaa tullut Reidarin lisäksi. Kalervo Palsa esimerkiksi. Saman kylän poikia ja kuinka erilainen kohtalo oli Palsalla verrattuna Särestöniemeen, joka kuitenkin pärjäs noin niin kuin monellakin tasolla. Kekkonen kävi kylässä Särestöniemessä, mutta ei käynyt kyllä Palsan hökkelissä, Getsemaanessa, kylmässä lautamajassa, Kittilän keskustassa. Siellä on nyt vuodesta 2013 ollut museona tämä Palsan, voi sanoa, hökkeli. Kesäkuussakin siellä on kylmä, niin saatiin sitten silloin keskitalvella. Siellä ei ole mitään eristeitä ja vähän valoa, mutta siellä hän teki sitten niitä teoksia. Siellä voi vierailla? Siellä voi vierailla, joo, kun ottaa selville, että milloin se on auki. Se on lähinnä kesäisin. Kalervohan kans lähti meidän joukostamme verrattain varhain vuonna 1987, mutta vuonna 2002 hänellä oli sit valtava näyttely tuolla Kiasmassa. Tämä on näyttelyluettelo siitä. Joo. Sekin voidaan laittaa kiertämään. Et hänet on, kuten Reidarikin, niin haudattu sinne Kittilän hautausmaalle. Sinne menee kyllä polku. Kulunut on polku myös Palsan haudalle. Et paljon siellä käydään kyllä. Ja siellä on kuvaveistäjä Pekka Pitkänen on pystyttänyt sinne sellaisen muistomerkin. Miten tuolla Lapissa kulttuurimatkailija liikkuu, niin se pitää melkein olla oma auto alla, vai pääseekö tämä vielä julkisilla? Kyllähän julkisillakin pääsee, kun suunnittelee. Ei se nyt ihan mahdotonta toki ole. Mutta kyllä mulla täytyy myöntää, että mulla on tässä kirjassa nyt ollut vähän semmoinen, että kun nyt vaan pääsee helpolla autolla viereen mielellään, että kun niitä vaelluskirjoja ja hiihtämiseen ja näihin ruumiin kulttuuriin liittyviä on tehty niin paljon niitä kirjojakin. Et mä otin vähän tämmöisen humanistisen perinteisen otteen tässä kohtaa tähän, että ei niin tarvitsisi kauheasti hikoilla ainakaan. Että ei ainakaan nyt ihan ensimmäisenä tarvii ne varusteet olla niin kuin mielessä. Et kaikki siis aika moni paikka on esteetön ja lasten kanssa on ihan helppo mennä ja yllättävän moni. No miten sinne Juha Hurmeen näille kuuluisille? No joo, se operaatio Paulaharju ei ole kyllä ihan niin helposti lähestyttävä, että se on, sinne pitää vaeltaa. Juha Hurme on Samuli Paulaharju, joka oli siis Oulussa vaikuttanut, oliko lääkäri, niin hänen elämäntehtävä oli kerätä sitten perinnekertomuksia ensin Karjalasta ja sitten myöhemmin Lapista.
Hänellä oli 4 vai 5 kertomuskokoelmaa 20- ja 30-luvulta. Ympäri Lappia hän keräsi niitä, ja niiden pohjalta on Juha Hurme tehnyt nämä teatteriesitykset. Tässä olikin joku Paula Harjun kirja. Sitten ne on yleensä siellä jossain jänkällä, että sinne pitää... Niin sanotusti hevon kuusessa. Niin, sinne pitää kävellä kuitenkin se 6 tuntia vähintään, että pääsee paikalle. Tavallaan se, hän on myös tullut siihen tulokseen, että valikoi jonkin verran sitä yleisöä, joka tulee paikalle. Kyllä. Hän on myös joka kesä pitänyt esityksen Inarissa, Siidan museon takapihalla tai ulkomuseoalueella valikoidulle joukolle, jonka hän valitsee hänelle lähetettyjen kirjeiden ja perustelujen niin kuin perusteella. Et se täytyy todella siis olla joku painava syy, että pääsee sit siihen niin kuin helpoimman kautta. Et ole päässyt. No en. Et edes pyrkinyt. Mutta Paula Harjun kirjat on myös uudelleen julkaistu ihan hiljattain. Et ne on hirveän mielenkiintoisia samaan ja seita juttuja täynnänsä. Niin, ne on siis, mikä se julkaisuvuosi oli joskus? 20-30-luvulla. 20-luvulta, niin. Hän vaimonsa kanssa kiersi ja keräsi ja on osittain valokuviakin. Mm. Hän oli aivan siis intohimoinen Lapin kävijä. Samuli Paula Harju. No, tässähän tuli aikamoinen katsaus Lapin kulttuurin kirjojen kautta. Jääkö meillä nyt jotain osa-aluetta täysin tässä käsittelemättä? Jonkin verran kuvataidetta. No sittenhän on, siis arkkitehtuuri on mun mielestä kiinnostavaa, se mitä ei ole sota syönyt. Eikä kaikkea toki olekaan. Et niitä 1700- tai 1600-luvulta peräisin olevia kirkkoja vaikka, kuten Sodankylän vanha kirkko, jossa on ihana tervan tuoksu, ja sitten Pielpajärven vanha kirkko Inarissa. Muutama kilometri pitää sinnekin kyllä kävellä. Se on 1700-luvulta. Et kyllähän... Sitten on muutamia näitä Lapinkyliä, joita ei poltettu. Joo, kuten Suvanto Pelkosenniemellä. Et siellä on sitä vanhaa rakennuskantaa melkein kaikki jäljellä. Jota ei sitten siis tuo vesivoimala ja sitä myötä kohonnut joki sitten hukuttaa. Syön. Niin. Sekin on ihan Pyhätunturin lähellä. On. Joo. Ja sitten siellä, mikä siellä on siellä? Raattaman kylä. Raattama tuolla Kittilässä. No niin. Hetta, joo, niin. Joo. Et kyllä, ja sitten on näitä uudempaa arkkitehtuuria, kuten Inarissa, just tämä mainitsemani Siidan museo ja Sajos, tämä saamelainen kulttuurikeskus. Niin, Inarissa onkin. Kerta kaikkiaan upea puurakennus. Eikö siellä ole näitä festivaaleja järjestetä myös? Joo, siellä on upea semmoinen etnomusiikin festari elokuussa, painottunut joiku musiikki laajasti ajateltuna, että on joiku laulua, mutta sitten myös vaikka rokkibändejä, jotka laulaa pohjoissaameksi ja ympäri Saamen maata, siis Norja, Ruotsi. Et siellä kyllä siellä on niin kuin etelästä kun lähtee, niin ihan ulkomaalainen. Niin, en se... ymmärrä kieltä. Englanniksi täytyy sitten, tai ruotsiksi toki keskustella, että... Entäs niin, näitä festivaaleja, siis missä ne järjestetään ne pimeimmän ajan elokuvajuhlat? No ne on kans Inarissa, Skapmakovat, eli Kaamoskuvat, tammikuun lopussa elokuvafestivaali Inarissa, missä on muun muassa sellainen revontulisali ulkona, joka on siis tuo valkokangas on tehty jäästä ja katsomo ja kaikki, ja siellä sitten istutaan pilkkihaalarit päällä ja katsotaan elokuvia, hirveän eksoottinen kokemus. Ja yleensä nämä tuoreimmat saamelaiset elokuvat saa siellä ensi-iltansa. Kuten Suvi Westin tämä pikkusiskoni dokumenttielokuva viime vuonna. Joo, mutta ei kaikkia kuitenkaan katsota siellä ulkona. Ei toki, että Sajoksessa ja Siidassa on myös ja konsertteja. Ja yllättävän paljon on konsertteja muutenkin Inarissa ihan papana pubissakin. Että se on ilmeisesti jo sen verran lähellä sitten
Saariselkää, missä käy niinku ihan vaikka ketä esiintymässä, niin sitten ne tekevät pistokeikkoja sinne Papana pubiin. Niin. Paljon tapahtuu Inarissakin. Et Inari kyllä tuntuu olevan semmoinen saamelaisalueen niinku keskus. Niin. Pitkälti. Mites muita jotain isoja festivaaleja, mitä me unohdettiin tässä. Erityisesti. No sodista ei nyt unohdettu kuitenkaan. Elokuvajuhlat on. Ja ne Sallan sai jatsit, ja siellähän on Kaamosjatsia myös niin, siellä Inarissa. Ja Ylläksellä on näitä Unplugged-konsertteja. Niin. Ja sitten on se Luosto, Pyhä Tunturit, nämä konsertteja siellä. Joo, just nämä. Joo. Mikä se on? Kansan nimi ja juuri vähän pari viikkoa sitten oli. Ylläksellä on kans kaikenlaista. Ympäri vuoden siis. Et sitä ei tarvi Lapissa matkailua rajoittaa niin kuin talveen. Mm. Et kesällä on hirveästi kaikkea niin mukavaa. Ei välttämättä. Nyt kun mä olin kesäkuun puolivälistä loppuun, ei yhtään ainutta hyttystä, mutta se johtui siitä, kun oli niin kylmä. Niin, että se on sitten joko tai, mutta ei ollut. Elokuvan juhlilla ei ollut yhtään. Joo. Ja nythän siellä ei ole taaskaan. No ei ole. Ei. Ja nythän on kuuma siis tällä hetkellä. Mm. Eikö se ole? Joo, eikö se ollut kesän siis lämpöennätys mitattiin Utsjoella. Mm. Tänään. Nyt meni niin kuin näin päin. Joo. Ja ei se aina. Onkohan tässä tullut jo riittävästi johdatusta, että olisiko keskustelua kysymyksiä, että niin, mitä ajatuksia tämä herättää? Onko täällä jotain? Niin. No se on hyvä. Se on just ollut mun tarkoituskin. Et varmasti on, siis eihän tässä nyt keskustellaan, mutta tässähän on hirveästi vielä paljon enemmän tässä kirjassa sitten. Petsamossa ovat syntyneet, paitsi Reino, joka syntyi sitten evakkomatkalla laivassa. Joo. Et sieltähän hänen veljensä on kirjoittaneet kyllä kanssa. Sitten mä yritän miettiä sukunimeä, mä en muista, mutta semmoinen siivoja, Terttu on etunimisen tekijä, se Tornionjokilaitos, kirjoitti trilogian, tosi hieno trilogia. Terttu. Mutta en saa. Ei tuu kyllä mieleen. Varmasti on siis vaikka kuinka paljon, mitä ei ole mahtunut tähän mun kirjaan. Että kun ihan kaikkea, just se raja johonkin piti vetää. Totta kai, niin. Et paljon on kyllä kaikenlaista. Hyvä jostain aloittaa. Erilaisia taiteenaloja olette käsitellyt, mutta näyttämätä, siis teatterista, tanssista, onko siitä mitään sellaisia merkittäviä annettavia? No Rovaniemen teatteri, Euroopan unionin pohjoisin ammattiteatteri, siellä on hienoja. Ja siellä on myös Rovaniemellä kesäteatteri. Väänänen, eikö se ole? Väänänen Kari kyllä johtajana nykyään. Väänänen. Joo. Ja siellä ovat siellä Aallon suunnittelemassa siellä talossa, jolla on nimikin jotain nyt muista. Lappia. Tietysti. Tunturin muotoinen Lappia-talo. Tanssitaidetta jonkun verran. Olen nähnyt tuolla semmoinen esittävän taiteen festivaali Kittilässä kesäkuun alussa, kun Hiljaisuusfestivaali Kaukosen kylässä, missä on, harva tietää, mutta siellä Särestöniemen kylässä. Et siellä on esillä monenlaista esittävää taidetta burleskista tanssiin ja sirkukseen ja niiden yhdistelmiä. Muun muassa yksi kesä oli semmoinen Ounasjoen yli kävely tuolla trapetsilla ja lumimyrsky oli sitten kans silloin. Mutta tanssi ehkä vähän vähemmän, ainakaan mulle niin kuin mun tietooni tullut, että esimerkiksi saamelaisilla ei ole tanssikulttuuria lainkaan, paitsi kolttasaamelaisilla on katrillitanssi,
joka on taas saanut vaikutteita Karjalasta. Että se tanssi ei niinku kuulu sillä tavalla. Mutta toki sitten tanssi, lava, kulttuuri, mikä nyt ei ihan sit mahtunut tähän kirjaan. Rovaniemellä varmaan jonkin verran tanssia. Et musiikkia on kyllä laidasta laitaan monenlaista. On, on just no niin. Rockibändiä ja saameräppiä ja tanssimusiikkia ja monenlaista. Ja monen kielistä. Miten se on siis se sitten niinku sieltä etelästä tänne Käpylästä, koska katselee, niin se, siinä on siis Ruotsia, Norjaa, Venäjää, niin kuin näin. Miten paljon ne keskenänsä kanssa käy? Kyllä saamelaiset hyvin paljon, että ihan kuin rajaa ei olisi. Varsinkin sitä ei niin kuin ole. Että he aina ilmaisevat, että he ovat niin kuin Norjan puolelta tai Ruotsin puolelta. Ja sama kieli yhdistää tietysti. Saamenmaa. Venäjän kanssa vähän ehkä vähemmän tai vähemmän onkaan niin kuin siellä enää. Mutta on nähnyt myös siis Venäjän saamelaisten esityksiä esimerkiksi just siellä Inarin festareilla. Et on tekemisissä kyllä. Joo. Ja kovasti nyt yritetään elvyttää tätä kolttakieltä. Et heitä on nyt 300 henkeä puhuvat tätä kieltä. 1000 kolttaa on ylipäänsä Suomen puolella. Osaatko sanoa jotain koltaksi? En osaa, mutta mulla on täällä pieni semmoinen saamenkielinen sanasto, fraasi ja sanaopas. Mutta en mä en koltaksi osaa sanoa mitään. Se on taas jo vähän astetta hankalampi. Vaikka siis saamen kieli on suomen ja viron sukukieli, niin kyllä siinä on tekemistä. Että sitä. Kyllä sitä jotenkin pystyy hahmottamaan, että mistä ehkä on kysymys, mutta on paljon mikä jää kyllä. Niin, ehkä nimenomaan. No jos vaikka terve on derva, kyllä siinä jollakin tavalla voi ehkä päätellä jotain. Että kyllä se Pohjois-Saame olisi kyllä hieno oppia, vai mitään vikaa. No se on. Sillä pärjäisi pitkälle. Kyllä, ehdottomasti. Se on ihan välttämätön suorastaan. No kyllä, se rupeaa tuntumaan näin pohjoisen kävijänä. Niin. Että voisi ollakin. Mites toi tää ruokapuoli? No joo. Ruokakulttuuri jäi aika vähille. Joo. Toki siis kalaa ja poroa. Että vehnähän ei kasva niin pohjoisessa, että ohra, rieska on ollut se, mitä on tottunut mummolassakin syömään, ja lappapuuro, eli puolukkapuuro, ja poron käristys, ja nuo kampanisut, itälappilainen herkku. Kampanisut valtavasti, mä nyt niin olen mukaan niin Itä-Lappia, mutta on valtavasti voita ja vähän jauhoja. Ja siinä on jännä, siinä kampanisussa on, ei kun se on just niin, että onko se sokerinen vai suolainen. Että siinä on kaksi eri puoluetta. Minä kuulun siihen suolaiseen. Mä luulin, että siellä on vaan savuporo pizzaa löytyy. Mm. Niin no sitä saa sieltä Sodankylän Alariesto pizzeriasta. Saa niin, kyllä niin mä oon joka laskettelukeskuksessa yleensä juuri semmoinen, jossa on savuporoa ja savulohta ja jotain semmosia. Mm. No siis esimerkiksi koltathan ovat syöneet paljon pettua saamelaiset ylipäänsä. Se on suurinta herkkua se pettu. Se valmistetaan vähän eri tavalla kuin meillä katovuosina, että vaan revittiin männystä, mutta he paahtavat sitä niin kauan, että siitä häipyy se kitkeryys, ja he syövät sitä sitten esimerkiksi kalaliemen kanssa. Se on niin kuin jälkiruoka jouluna, vaikka ainakin ollut. Joo, mielenkiintoista. Petun mässäilyä. Joo. Et onhan se erilaista. Ja tietenkin se on sitten erilaista lehmänhoitoalueella se. Niin. Kulttuuri, kun sitten taas niin kuin ihan pohjoisessa, missä ei niinkään joo. ehkä lehmiä. Että suomalaisethan lehmät sitten toivat tullessa. Joo. Et kun siis Lappihan on sekoitus monenlaista kulttuuria, että on saamelaisuus ja sitten on lappilaisuus, jonka mä näen niin, että se on sekoitus niin kuin alkuperäistä saamelaisuutta ja suomalaisuutta. Et se ei ole niin kuin oikeastaan
kumpaa kaavaa, se on lappilaista. Mm. Mitä siihen kuuluu? No, siinä on ainakin suomen kieli, mutta se on sitten taas kaikki muu, joka ei ole saamelaista. Noin niin kuin ihan suoraan. Entäs metsälappilaiset sitten? No, metsälappilaiseksi sanotaan juuri tätä alkuperäistä niin kuin saamelaisuutta, joka siellä Itä- ja oikeastaan Länsi-Lapissakin oli vielä. No, esimerkiksi Sallassa vielä 1800-luvun puolivälissä niin yli puolet kunnan asukkaista oli saamelaisia, mutta sitten tapahtui sekoittuminen ja kielen muuttuminen suomeksi, niin metsäsaamelaisuus on, voi sanoa, no, tästäkin on monenlaista mielipidettä. Että toiset ovat sitä mieltä, että metsäsaamelaisuus on oma kulttuurinsa, jota on syytä elvyttää. Mutta kielestä ei ole jäljellä kuin ihan muutamia sanoja. Et se on vähän kyseenalaista, että kannattaako elvyttää sitten olemassa olevaa kieltä vai yrittää niin kuin nostaa uudestaan sitä kuollutta kieltä. Ja sen mukana ehkä kulttuuriakin. Että ihan kaikki poronhoitajat ei ole välttämättä saamelaisia. Et jos sen näin ajattelisi, niin sit kaikki nykyisinkin Lapissa asuvat ihmiset olisi saamelaisia. Ja näinhän se ei ole. Niin. Eilen jollain oli teokossa M.O.T. Niin oli. Mä en ehtinyt katsoa. Jäkälä kysymys. Se on vain ylilaiduttamisesta erityisesti. Varmaan enontekijöillä. Ei, kun koko Lapis. Joo. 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 Poromies vai? Poromies, joka oli näitä joo. Suomalaisia, jotka oli Poskan näkkään. Kyllä on sitten asukkaat, en tiedä. Joo, no oli siellä, se on saamelaisia kyllä asunut ihan siis tuhansia vuosia. Se on just siellä Enontekijön ihan siellä niin kuin käsivarren kainalossa tai siellä ulkopäässä. Miksikö sitä sanoo? Joo, se on monisyinen se on juttu, että kun on kyse elinkeinosta ja toisaalta ympäristöstä, ja voisiko niitä sitten kuitenkin vaalia yhdessä. Sama juttu vähän niin kuin tässä Tenojoen kalastuskysymyksessä, että kun on kyse kuitenkin kulttuurista, johon olennaisesti kuuluu se luonnossa eläminen ja luonnosta elannon saaminen. Et ilman oikeastaan kalastamista ei ole niin kuin Tenon kalastaja saamelaisia, niin että kun sit he kokee, että heidän kulttuuria rajoitetaan rajoittamalla kalastusoikeuksia. Mm. Ne on varsin monimutkaisia kysymyksiä, joo. Ole hyvä. No, veetään jo kai saamelaisia ja minkälaiset No, kveenithän on siis suomensukuisia Norjassa siellä Jäämeren rannalla asuvia ihmisiä, jotka on alun perin hyvin paljon lähti Sodankylän alueelta sinne Pohjois-Norjaan. Saattoi olla saamelaisiakin joukossa, mutta en ole kuullut, että olisi ihan suoria yhteyksiä ja semmoista kulttuurivaihtoa välttämättä kveenien kanssa. Et siinä olisikin mukava tutkimuskohde. Norjan kveenit. Et siellä jonkun verran siis Suomeen vielä ihan puhutaankin. Seuraavaksi sitten opas Pohjois-Norjan kulttuurimatkailija. Mutta nyt sulla taitaa olla enemmän toi Bolivia mielessä. No joo, tavallaan. Että tutkii Bolivian yhteiskunnallisia liikkeitä tiedoksi Vikkanille. Onko teillä jotain muuta vielä kysyttävää? Mikä Sallassa on suosittu paikka? Suosittu paikka? No, jos ajattelee ihan turistin näkökulmasta, niin siellä on tämmöinen jälleenrakennusmuseo, mitä voi sanoa, niin kuin, että se on se, missä turistin kannattaa kyllä käydä. Että sieltä kyllä selviää koko Sallan historia myös rajan takana ja mitä siellä tapahtui ja mitä sitten tapahtui. Se on kyllä hyvä. Ja kirkko on kaunis. Ja sitten se baari. Niin, se, jota ei enää valitettavasti ole, se äteritsi, puteritsi, puolilautatsi. Siinä tapahtui jotakin ja sitä ei enää ole. Siinä on nyt joku päiväkeskus tai joku tämmöinen kunnan paikka. Onko nämä televisio-uutiset sitä Pohjois-Saabea sitten?
Joo, on. Joo. Siellä on ollut uutisten, tai tämmöisenä toimittajana muun muassa tämmöinen utsjokinen räppäri kuin Ailu Valle. Heillä oli tapana tehdä monenlaista touhua, niin kuin on ollut kautta aikaan, että pitää olla monta elinkeinoa, että selviää hengissä. Niin myös niin kuin kulttuuri-ihmisillä, että he voi yhtenä päivänä laulaa ja toisena olla uutisissa ja kolmantena näytellä ja viidentenä kirjoittaa ja kuudentena lukee runoja Meksikossa. Ja että se on hyvin, hyvin laaja alaista touhua. Ja niinhän se oli se Niilas Holmbergkin. Joo, just näin. Tämä, joka veti kaikki nämä lastenohjelmat, jos olette törmänneet yhteen aikaan. Eikö ollut? Lastenohjelmia? Joo. Jaa, en mä sitä kuullut. Joo. Jaa. No ihan varmaan joo. Ne on semmoisia multitalentteja, että vaikuttaa olevan sitten tekijät. Mitä ja sunnuntaina sitten kirkkoon? Niin, just näin, joo. Marian päivät on kuuluisa valtava tapahtuma siis tuolla Hetassa Enontekijöllä, joka on siis alun perin alkanut Marian päivän juhlallisuuksista ja kirkkoon mennään ja kaikki kirkkoasiat hoidetaan samalla ja on siis noi ripitettävät ja vihittävät ja kastettavat ja kaikki, mutta nykyään se on sitten taas kaikkea muutakin. Et sunnuntai mennään kirkkoon, mutta sitä ennen on suopungin heittokilpailua ja joikataan ja on käsityöläismarkkinaa ja lapsille jotain pajaa. Että. Mut kyllä se uskonto on tota vielä siellä. Ja saamelaisethan oli alun perin niin kun ensimmäisiä lestadiolaisuus. Vahvasti lestadiolaisuuden kannattajia, erityisesti saamelaiset naiset. Että he tuli ihan kuuluisiksi siitä, että he hihhuloi kirkoissa. Ihan tuomioita tuli ja joutuvat ihan Kittilän puuvankilaan, että nyt oli pidetty liikaa älämölyä. He jotenkin menivät urmioon. Et ei toki ollut saarnausmahdollisuutta naisilla silloinkaan, mutta tota, menivät tiloihin niin sanotusti. Anteeksi. Unissa saarnaajat, eikö nekin ole paljon ollut naisia? Unissa saarnaajat? Niin. Mitä tarkoittaa? Siis tämmöiset ihmiset, kun ajoo johonkin tämmöiseen tilaan niin kuin, ja sitten saarnaa. Joo, juu, just vähän tähän niin kuin viittasinkin. Joo, siinä on tämmöistä, siis tiloissa. Niin, tiloihin, joo. Joo. Samaanejahan alun perin ei ollut niin kuin sukupuolisidonnaista toimintaa, samanismi silloin, tai noaidi, niin kuin saameksi sanotaan. Noidaksi käännetty, mutta tämmöinen yleistietäjä ja niin kuin tuomarina toimiva persoona, samaani, niin ei ollut sukupuolijakoa, että naiset ja miehet. Anu Pentikhän on suosittu siellä. Anu Pentik. Joo, Posiolla oikeastaan enemmän, niin kuin sit vähän etelämpänä, napapiirin tällä puolella. Joo. Olen kysynyt, että joko tämän kirjan myötä on suunniteltu näitä kulttuurimatkoja. Onko se myyty jollekin kulttuurimatkojen järjestäjälle tai yhteistyössä jotakin? Ainakin minulla niin niin. Heti tuli sellainen innostus, nyt pitäisi päästä, mutta että niitä kohteita on niin paljon ja tälleen näin. Että niin, että se pitäisi vähän valita tai ne, joku, niin, olla joku bussisysteemi. Niin. Jos ei halua, mutta otetaan vastaan kyllä tarjouksia. Opas ainakin on tiedossa. Joo, mä voin lähteä kyllä oppaaksi kyllä. Jos ei sitten itse halua. Niin kuin. Olen mä saanut jo palautetta, että kyllä oli mukava lukea siellä Lapissa sitten, että kuski luki ja minä ajoin. Tai että jotenkin, että mähän en ole listannut varsinaisesti mitään hotelleja tai tämmöisiä perinteisiä matkaoppaan paikkoja, ellei niissä sitten ole joku kulttuurinen ulottuvuus, vaikka saamelainen ruoka. Mutta että kaikki. Lähtee, niin mielellään kävi useammassakin paikassa työkuun kohtuullisessa niin. Aika niin. Perspektiivissä. Matkathan on pitkiä kyllä siellä ei, sitten. Ei lähteä ulkomaan. Ei todellakaan, ei. Ei, siis pohjoinen on uusi etelä. Se on aivan valtava niin kuin semmoinen kulttuurinen aarekirstu. Et voi ottaa vaikka alueen kerrallaan. Et Saamenmaa, Tornionjokilaakso, juuri niin. Läntinen tunturi Lappi tai Itä-Lappi tai pelkästään vaikka Rovaniemi. Siellä saa jo viikon menemään ihan helposti. Että pala kerrallaan. Ihan jotenkin, jos ajattelet, että on niin vaeltanut ja hiihtänyt ja tämmöistä, niin, mutta tämä kulttuuripuoli on siinä mielessä nyt ihan niin jännä katsoa tästä näkökulmasta, mikä on se tarjolla siitä. Joo. Ja tosiaan kaikkina vuodenaikoina voi kyllä kaikenlaista harrastaa. Ihan vaan huviksi kerran, että kun olin 80-luvulla kouluttamassa Savukoskella ja sitten mä tulin takaisin tänne ja menin tuonne yliopistolle tulevia opettajia kouluttaa, niin kysyin, missä sä olit. Mä olin Savukoskella.
No missä semmonen on? Mä sanoin, kuitenkin kehtaatte. Savukoskella kaikki ties, missä on Helsinki, ja teistä ei kukaan tiedä, missä on Savukoskella. Käsittämätöntä. Eikö tienneet edes Korvatunturia, joka on kuitenkin Savukoskella? Niin, Savukoskella nimenomaan ei tiennyt. Korvatunturin kyllä käsitteellä tuntuu. Joo. Niin se on just näin. Se on tämä näkökulma, kyllä. Sieltähän käsin me ollaan täällä Etelä-Syrjässä. Mutta Käpylällä on hyvät siteet sinne, kun Käpylän seurakuntahan on vuosikaudet pitänyt Hetan majatalossa talvilappileiriä. Ja... Tätä mä en tiennytkään. Joo. Ja tämän yläpuolella asunut, tai työskennellyt, anteeksi, Mirja Valve, joka oli legendaarinen lastentarhaopettaja. Tässä on 40 vuotta Käpylässä, niin hänellä oli siellä Inarissa mökki. Just näin. Niin, on myös. Joo. Rippikoululeirihän voi sanoa, että on keksitty Utsjoella, tai oikeastaan Lapissa muutenkin. Että siellähän on tapana, että tullaan siis kirkkomatkoille pitkien matkojen takaa ja asutaan sit siinä kirkon vieressä olevissa kirkkotuvissa. Ihan vartavasti joka suvulla on oma tupa. Ja sitten nuoriso tuli sinne sit erikseen ja kävivät siis rippikoulun niin, että asuivat siinä ja huolehtivat itsestään ja asuivat jokainen oman sukunsa tuvassa. Ihan tuonne 70-luvulle asti niissäkin Utsjoen hienoissa kirkkotuvissa, jotka on nyt restauroitu ja on siinä muutama kilometri Utsjoen kirkolta etelään päin. Minä vielä tuosta turismimerkityksestä viikon, että sinne sitten olen kuullut sitäkin, että kiinalaisia tulee ihan liikaa, että onko siinä semmoista... Minä en tiedä, voiko liikaa tulla. No oli se elinkeinon kannalta mun mielestä hyvä. No poromiehet ehkä on eri mieltä, koska se saattaa häiritä sit se semmoinen, jos holtittomasti ihmisryhmiä velloo pitkin metsiä, niin se saattaa kyllä häiritä sitten poroja ja koiria. Mutta kyllä mä näkisin, että se on tärkeä elinkeino. Ollut tähän asti muun muassa Utsjoella, mutta nyt kuulemma tämä uusi kalastuslaki on vaikeuttanut sitä huomattavasti kesäkautta, että kun niitä rajoitettiin niin paljon, että sitten ihmiset uskalla tulla niinku kalastusreissuille, että saako lupaa ollenkaan, mikä kuvasi. Joo, ne kirkkotuvat. Mutta sen turismin kanssa kannattaisi nyt olla niinku vähän tarkempana kyllä, että et niinku, miten sitä kulttuureja kunnioitettaisiin ehkä vähän enemmän, on mun mielipiteeni, että ollaanhan me kaikki kuultu näistä saamenpukuskandaaleista, jolloin siis käytetään kulttuuria ryöstöviljellään niin kuin väärillä tavalla. Ehkä vääränlainen asu ja sitä kantaa ihminen, jolla ei ole siihen oikeutta. Niin se on mun mielestä sitten taas väärää turismia mun mielestä. Yrjö Kokkohan ei ollut Lapista, mutta... Teki aika pitkään elämäntyö siellä Muoniossa. Joo, kyllä. Ja siellä sitten se kirjallinen tuotanto oli. Joo, Muoniossahan oli eläinlääkärinä ja sitten hän muutti sitten eläkepäiviksi niin tuonne siis Hettaan. Ungelon torppa on siellä Hetassa, josta hän kirjoittikin sitten paljon ja näitä Joutsen tarinoita. Mutta sinnekään ei valitettavasti pääse yleisö kurkkimaan. Mutta hänen kirjoituskoneensa on siellä Hetan luontotuvan. Siellä on semmoinen Yrjö Kokko-nurkkaus, missä voi tutustua sitten hänen tuotantoonsa. Ja kaikki kirjat on siellä, niitä voi lukea. Ja miellyttäviä luontotarinoita hänellä kyllä, joo. Mua kiinnostaisi oikeasti, kun itsellä ei ole autoa ja sitten on eläkeläinen, pieneläkeläinen, miten siellä voi siis kulttuurimatkailla, jos ei ole autoa ja jos ei ole niin kuin suuria mahdollisuuksia viilettää taksilla edes tai... Linja-autolla kyllä pääsee aika hyvin. Niitä voi mennä harvoin, mutta menee kuitenkin. Että onnibussilla Leville asti pääsee. Pääseekö näin? Pääsee. Leville pääsee onnibussilla eikä maksa paljon. Ja siinä Eskelinen. Kyllä se on vieläkin. Erittäin huonosti. Siellä itse olen 25 vuotta ollut raattamassa, jota ei mainita tässä, ja ylipäätään palas Ounas, tai mä en nyt en
noita kansallispuistoja, niin kyllä tänä päivänä, niin kyllä siellä pitää olla oma auto, ei siellä tule kerta kaikkiaan toimeen. Kyllä se vaan näin on. No riippuu ehkä mihin on menossa. Kittilään pääsee helposti vaikka lentokoneella ja siitä sitten bussilla vaikka tuonne Särestöniemeen ja että riippuu ihan. Sallaakin pääsee hyvin bussilla Rovaniemeltä junalla sinne. Ja mutta pääsee jo sitten seuraavan päivän pois. Niin, no sitten ottaa vähän hitaammin. Ei hätkyile niin. Ivaloon on edullisia lentoja. Ivaloa pääsee lentämällä hyvin, ei mene tuhrannut aikaa siihen koko Suomen halki kulkemiseen. Toi romantiikkaa. No ei, kyllä lentämällä pääsin aika edullisesti sinne festivaaleillekin justiin. Kolarin rautatieasemalla, niin siellä on jatko-yhteyksiä. Joo. Ylläkselle ja sitten Leville ja. Niin, mutta ne olivat hiihtokeskuksia. Niin. Mutta sitten mä oon ollut kerran, mutta mulla on tämmöisen Helsingin seudun Lapin kävijät järjestöön, joka kaikkia vaelluksia tällaisia järjestää, niin siinä on semmoinen Ranja Hentman, joka nyt sen, muistaakseni puheenjohtaja, niin hän on järjestänyt semmoisen linja-automatkan, jossa me just käytiin tutustumassa johonkin Savottaan, jossain sillä Sodankylän mentäessä, ja sitten onkohan se nyt Näkkäläjärven perhettä tavattiin, niin kuin se vanha äiti siellä, ja sitten pojat kertoi siitä elämästä ja niin edelleen, ja kaikki tällaisia kohteita, ja nyt ne suunnittelee, piti jo viime kesällä olla joku tämmöinen matka, mutta nyt esimerkiksi ensi vuonna tulee joku tällainen matka, että kierrätäviä. Joo, tai Helsingin seudun Lapin kävijöitä. Joo. Kerro mulle, jos saat selviä. No just näin, kootusti, kyllä. Kuulostaa tosi mielenkiintoiselta reissulta. Meillä oli sitten semmoinen, piti olla mainittu bussiksi, on kaikki mukavuudet ja kaikki, niin sitten se oli sellainen. Menittekö täältä? Joo, sellainen bussi, jossa roikkuu ne jotenkin sieltä alhaalta. Se ei ollut mitään videolaitteita eikä mitään tällaisia, mutta hyvin pärjähtiin kuitenkin. Ja kuski oli välillä, piti sanoa, että ei tuonne suuntaan vaan käännynyt. Ja, mutta eikä kukaan ollut vatsataudessa bussissa? Ei. No niin. Hyvin se suljettiin. Ja tosi mielenkiintoinen nämä kohteet, niin vaikutti kivasti. Joo. Että oli sekä saamelaista että sitten tätä loppuja. Joo, Savotta ja toi kultakulttuuri, hän on tietysti kanssa mielenkiintoisia. Joka oli hyvin eksoottisen näköinen ja tuntui tässä tämmöinen alkuperään kullankaivaja, niin se kertoo näistä matkostaan Kanadaan ja minne joka paikkaan hän oli käynyt kultaa kaivamassa. Joo. Oli niin kuin tämmöinen maailman kävijä. Lapissa on myös niitä seikkailijoita kyllä nähty, joo. Sellaisia. Joo, ihan porokuninkaita. Ja Petronella. Justiin Petronella, joo. Oliko hän Hollannista alun perin seikkailija 40-luvulla? En ollut alusta asti, joo. En ehtinyt. Mitenkä tämä on valittu nämä koska paikat, mitä sinä esittelet? Ihan oman mieltymykseni mukaan. Ja että koin, että niissä on jotain mielenkiintoista annettavaa ja joku kulttuurinen ulottuvuus. Että mä kerroin tässä, että en niinkään ole ottanut näitä luontokohteita nyt tähän kirjaan, koska niistä mun mielestä on jo jonkun verran kirjoitettu. Ellei sitten siinä Tunturissa tai muussa jossain Saivojärvessä tai tämmöisessä ole joku mytologinen tai kulttuurinen ulottuvuus. Et sillä perusteella ihan. Ja napapiirin vedin rajaksi, kun siitä minun mielestä alkaa Lappi. Joo, ja otitko sä kantaa Pallas hotelliin? Joo, kyllä. Joo, kyllä. Keskusteluun, mikä siellä. No siihen niinku siihen vanhaan kerroin vanhasta Pallas hotellista 38 rakennetusta ja sitten sen jälkeen tehdyistä uudistuksista tässä uudessa rakennuksessa, jotka ei välttämättä ole sitten ihan kaikkien mieleen ollut. Et monenlaista
ehkä jopa tuhoa on saatu kyllä sitten ihan sodan jälkeenkin aikaan, mitä tulee arkkitehtuuriin monessa paikoin, valitettavasti Lapissakin, jos kohta koko Suomessa. Onko se arkkitehtuurikohteita muuten niin kuin käsitelty? No aina paikotellen, jos on jotain mielenkiintoista, niin kuin Rovaniemellähän nyt on kyllä aika paljonkin just uutta ja vanhempaakin. Kun kovalevy on niin täys, niin haku kestää. Mm-hmm. Nyt tuli se nimi, se oli Rousu. Ah, Rousu. Se sukunimi, Terttu Rousu. Siivoja, sitten se lopetti loppujen lopuksi siivoja töitä ja rupesi kirjoittamaan enemmän. Oliko hän Pellosta tai sieltä päin jostain? Joo, sieltä Tornionjokilaaksosta. Joo, en, ei tullut nyt vastaan. Se on hieno kirjasarja, suosittelen. No niin, joo. Ja mä jätän nämä kaikki tosiaan nämä Lappikirjat tänne, että voi lainata tai selailla, tai vien ehkä tuonne hyllyyn, mutta paljon on kaikenlaista. Niin toi Mikko Pikka Heikkinhän on kirjoittanut vaikka kuinka monta kirjaa. Mm. Tämäkin tämä Terveiset Kutturasta, joka siis sijoittuu, Inarissa on toi Kutturan kylä, mutta siis kuvitteellinen sisällissota Suomen ja Lapin välillä. Huumorin avulla kerrottu, erittäin, erittäin mielenkiintoinen, että saamelaisaktivismia niin kuin tappiinsa vietynä. Kainuulaisten kirjoittamana. Joo, kyllä. Hei, kuka kirjoitti sen viimeinen katekeetta? Tietokilpailu. Mun pitää googloida. Se on kanssa hieno. Ei, en kyllä muista. Kirjaston helmet. Joo. Mm, joo. Niin. Se on hieno. Sitä mä kuvaus Lapista. Hanna, sellainen kysymys vielä. Siellä on siis musiikkifestivaaleja. Joo. Niin, onko siellä semmoisia myöskin, joissa on siis kurssia, eli opetusta? Paljon mahdollista, mutta en nyt kyllä ihan muista, että se pitäisi ottaa vähän selvää. Voisi kuvitella, että hyvinkin olisi. Joo. Niihin monesti liittyy näihin festivaaleihin. Mm. Se on aika tavanomaista. Mm. Kyllä. Joo. Siellä on siellä Inarinkin festareilla, mistä mä nyt olen niin innoissani, että taas mainitsen sen, Iahis Idha on festarin nimi, niin siellä on kaikenlaista työpajaa ja seminaaria liitettynä just näihin esityksiin. Joo. Elokuussa. Iahis Idha tarkoittaa yötön yö. Lappi kauneimmillaan kyllä minun mielestä. Mm. No joo, eiköhän tässä tullut nyt kirja esiteltyä. Niin. Tässä voi Hannaa haastatella vielä. Ja meillähän on tuossa noita kirjoja tosiaankin, että jos haluatte vaikka hankkia oman oppaan ja suunnitella kulttuurimatkailua Lappiin, niin mä voin myydä kirjoja. Näin. Hän voi myydä kortilla ja minulta saa käteisellä ja niin Nimmari tulee ihan ilmatteeksi. Menee suoraan kirjailijalle. Ja kiitoksia paljon. Kiva, oli kun mukavaa, kun oli tämä porukka. Haluan sitten täpänä kirjastoryhmän puolesta kiittää teitä vierailusta. Ja sitten, kun tietysti on hyvä panna läppäriin ja puhelimeen ja erikoisiin paikoihin muistiin kaikkea mahdollista, mitä on. Mutta paperi on sellainen, joka pysyy ja sieltä ei niin helposti selaa kaikkea, mitä muuten sattuisi joskus selaamaan. Niin meillä on tämmöinen pieni palava käpy, niminen kirjainen. Voiko kauan? Siinä on muutama sivu, sinne voi kirjoitella ihan mitä piirtääkin saa. Anna Mika. Kiitos. Minäkin saan. Sitäkin saa. Kiitos paljon. Paperi on kyllä parasta.